Siitä Europa Viking Estonia. Estonia. Mayday. Siitä Europa Estonia. Estonia, Silja Europa. Are you calling Mayday? Siitä Europa Estonia. Yes, Estonia, this is Silja Europa. Hyvää huomenta, puhutko sä suomea? Joo, puhun suomea. Joo, meillä on nyt tässä ongelma. On paha kallistuma oikealle puolelle. Uskon, että oli 30 astetta. Voisitko sä tulla apuun ja pyytää myös Viking Linein apun? Joo, Viking Line on tässä perässä ja meni varmaan tietoon. Voitko antaa sun position? Siis meillä pätkitään, meillä on blackout ja emme saa nyt, mä en osaa sanoa sitä Okei, selvä. Ryhdytään toimiin. Puoli tuntia myöhemmin Estonia on uponnut. Laiva vei mukanaan satoja ihmisiä. He jäivät loukkuun aluksen sisälle. Tämä oli se hetki, että vesipärske en saa happea, mutta jos mä päästän, niin tämä saattaa olla viimeinen lautta. Estonia lähti Tallinnasta kohti Tukholmaa kello 19.15 varttitunnin myöhässä. Laivassa oli 989 ihmistä. Syyskuun päivä oli aika kaunis, aurinkoinen, mutta kun me mentiin ulos Tallinnasta, sitten meille sanottiin, että on tulossa myrsky. No joka kerta varoitettiin siitä, mutta no mä olin tottunut siihen ja kyllä niitä myrskyjä oli ollut ennenkin. Merenkäynti muuttui rajummaksi. Osa matkustajista tuli merisairaaksi. Menin oman hyttiin, yritin mennä nukkumaan, mutta en pystynyt, kun laiva koko ajan keinui ja aallot tuli sitä kylkeä vastaan, niin kyllä ne pamaukset koko ajan kävi. Mä heräsin siihen ääneen, se oli rungon läpi tulevaa jumputusääni. Se oli mulle outo uusi ääni, jolla halusin lähteä tavallaan katsomaan, mikä se ääni on, mistä se johtui. Ja aloin laittaa housuja jalkaan siinä, jolloin tuli ensimmäinen kallistus. Yhtä äkkiä tapahtui tämmöinen, että se, kun iso aalto olisi tullut ja laiva meni kallelle, että se kävi niin nopeasti. Mä katsoin tuosta ovesta ulos käytävälle, että no, mietin, että no, nyt kyllä se menee taas suoraksi ja taas matka jatkuu. Tuli toinen kallistus ja silloin kaikki matkatavarat, tuoli, pöytä hytissä lensi niin kuin kohti ovea. Otin viskipullon mukaan. Oli se vielä Black Label vai muista, että sen pullon mukaan ja se oli ainoa, ei muuta, ei mitään lompakkoa, ei mitään muuta. Sain vedetty sen oven auki ulos käytävälle. Mä tiesin kanssa, että missä pelastusasema oli, että se oli muutama askeleen oikealle, ovesta läpi, aulassa ja rappukäytä ylös. Kaikki tuolit kaatui ja kaapit kaatui ja no onneksi mä pääsin tämän käytävällä, missä oli jo ihmisiä. Mä en tiedä, missä mä ne voimat sain, mutta mä kiipesin koko ajan ylöspäin, mutta laiva meni koko ajan enemmän kallelle. Ja joku, kuka ei saanut kiinni, se putosi alas ja joku istui jossakin nurkassa. Hän oli varmasti shokissa. Tavallinen matkustaja, niin se on aika avuton siinä suhteessa, miten auttaa itseään ja muita pelastautumiseen. Ja kun tämmöinen lautta kaatuu ja kallistuu, niin silloin poikittaiskäytävät muodostuu pystysuoriksi kuiluiksi. Ja sitten kun on portaita välissä vielä, niin suurin osa ihmisistä jää sinne. Sitten mä pääsin ulkokannen lähellä. Siellä ihmiset heitti niitä pelastusliivejä sisälle. Yhtäkään tullut sisään, ne kaikki lensi ulos takaisin. Ensimmäiseksi mä avasin tuommoisen ison sohvan näköisen, missä on kaikki pelastusliivit. Otin yhdet itselle päälle, sidoin kiinni ja sitten tyhjensin koko sen tavallaan laatikon tai sohvan siihen oviaukon eteen. Et muut ihmiset, kun mun perästä tulee ulos, niin saavat saman tien pelastusliivit päälle siinä. Mä sain jotakin tuolta ulos kannelle, sain pelastusliivin päällä ja sitten mä vielä yksi tyttö, sain hänet kädestä kiinni ja sain hänet myös siinä kannelle ulos. Silja Europa Estonia. Estonia, Silja Europa. Oletteko tulossa apuun?
Joo, kyllä. Voitteko sanoa ihan, onko teillä mitään paikkaa tarkkaan? Mä en osaa sanoa, koska meillä on blackout tässä. Noin 300 ihmistä onnistui pääsemään ulkokansille. He taistelivat elämästä. Loukkuun jääneillä sitä mahdollisuutta ei enää ollut. Mä olin jossakin tuolla, missä se laivan savupiippu on, siellä lähellä. Ja kun laiva koko ajan kääntyi näin, että se kohta alkoi olla jo 90 astetta. Sitten mä mietin, kun mä jään tänne, mä olen heti vetessä. Ja sitten mä kiipesin ylisin sen, mä olin jossakin ikkunoiden päällä vai istun siellä. Siinä vaiheessa, kun mentiin kyljelle, oli täysin pimeätä, tiesin, että siellä on ikkunoita. Mä oon avojaloin. Mä joudun niin tavallaan konttaamaan, mitä liikehdin. Ja sitten näin siellä edempänä pelastuslautan, minkä ne oli saanut laukastu pystyyn. Mutta kun mä kerkesin sen luona, niin lautta oli aivan tupaten täynnä sisältä. Ja siinä on köysä, joka kiertää sitä lauttaa. Se oli kans täynnä ihmisiä. Mä sanon sulle paikan nyt. Joo, anna tulla. 59 latituutia, pieni hetki. 22 astetta. Okei, 22 astetta. Selvä, lähdetään sinne. Ulkokanssille päässeistä noin 300 ihmisestä vain puolet onnistui kiipeämään pelastuslautoille tai kaatuneiden pelastusveneiden päälle. Ainoa naru, mikä oli vapaa, oli se niin lautalta siihen niin reilingin reunaan menevää. Ja siihen ensin tein niin paikan itselleen, mä sidon kiinni siinä. Mutta kun laiva lähti vielä kallistumaan enemmän, niin pelko tuli, että lautta ja ne ihmiset liukuu tätä kantta pitkin mereen ja mä oon tiellä, jään alle. Niin mä hylkäsin sen paikan ja konttasin vaan niin lautan ympäri niin tavallaan pohjan päälle. Laiva, kun oli kääntynyt jo 90 astetta, jäin siinä istumaan ja sitten oli yksi virolainen nuori poika, oli matkustaja, oli mun vieressä. Mä otin sen pullon ulos ja tarjosin hänellä ja otin itsekin. Ja se poika kysyi, että pääsemmekö täältä vai. No mä en osannut mitä vastata, mä laitan sen pullon takaisin. Mulla on edelleen se usko siinä, että tämä jää kellumaan. Et niin kauan pysyn niin kuin tällä kelluvalla esineellä, enkä ole vedessä, joka on kylmää, niin mut voidaan pelastaa tässä, että mulla ei tässä ole hätää. Sitten alkoi ahteri vajoamaan ja ne aallot tuli ja näin, kun ne pyyhkäs jonkun mereen. Ja silloin kun kaveri lähti vierestä, niin tavallaan tiesin kanssa, että seuraava iso aalto on mun aalto. Että tämä olikin huono idea, että tämä ei jäänytkään kellumaan. Sitten kun mä tavallaan huuhdoin mereen, niin hirveä kovalla uinnilla pois siitä hylynluonta, ettei tulisi sitä imua. Hankalaa uida, mä oon muutenkin huono uimari, ja 4 liivit vielä alla, niitä pitää kiinni ja yrittää uida pois siitä. Ja näin selän takana, että siellä oli mennyt auki tuo pelastusvene, se kumipelastusvene oli auki ja siellä ympäri oli noin 10 ihmistä työnsi sitä veden. Mä menin heidän luokse ja sain sitä kumivenestä kiinni ja iso aalto tuli ja heitti mut pois sieltä, että mä lensin meren. Mutta mä lensin näin, että johonkin laivan joku metalli esine oli, että selällä niin tänne, että onneksi se ei osunut päähän. Ja lensin veteen ja sitten mulla oli se pelastusliivi, se nosti taas mut veden pinnalle. Mitään kylmyyttä, kipua ei tuntunut ja muuta, että vaan niin järki sanoi, että tämä on kuolemaksi, jos tähän jää kylmään veteen. Sitten tavallaan kun pääsi jonkun matkan päässä näin, kun keula nousee pystyyn ja se lähtee pikkuhiljaa vajoamaan peräedellä mereen. Ne ihmiset, kuka oli siellä pelastusveneessä, ne näki minut ja nosti sitä veneen, mutta se osuma, mikä mä sain selkään, oli niin kova, että mä jäin heti sinne pitkälle. No, jäin sinne. Ja sitten mä näin vielä, että kun Estoni meni, että oliko se 100 metriä vai oli se 50 metriä, että mä näin sen viimeisenä, kun se meni. Vaan mietin sitä, että kun elokuvassa olen nähnyt, että kun iso laiva uppuu, että se tulee tämmöinen, ottaa mukaan, mutta onneksi sitä ei tapahtunut. Ja jossakin myös vaiheessa näin semmoisen valkoisen kappaleen, joka oli tätä sohvan kantta, uin sitä kohti, että se on joku kelluva esine, mä sain jotakin enemmän. Sen vieressä oli sitten näitä kannen muovimattopalasia, josta mä sitten tein itselleni räpylä, että pystyin vähän paremmin liikehtimään siinä vedessä. Ja se oli väliin sitten tämmöisiä murtuvia aaltoja kanssa, että silloin vaan piti pitää kiinni kunnolla liiveistä ja pidättää henkeä, kun tavallaan se murtuva aalto tulee päälle ja sukeltaa sen aallon läpi, että taas sai
happea ja henkeä ja pystyy niin kuin jatkaa sitä kamppailua. Oliko ne ihmiset väärin asettunut siinä pelastusvenen ja iso aalto käänsi sen venen niin, että mä lensin taas. Kaikki ne 80 henkilöä lensi veteen, mutta onneksi mulla oli näin, että kun mä olin tuolla pitkällä, mä sain kiinni sitä pelastusveneestä ja mä jäin sen pelastusvenen alle, mutta se oli niin kova isku, että mun takki ja pelastusliivi lensi pois ja se viskipullo myös. Et mulla jäi vaan teepaita, housut ja kengät, ei muuta. Näin lautan tulevaan onnistun uimaan sen eteen ja siitä saa niin otteen. Siinä on nadu, joka kiertää ulkoa. Tuulihan puhalsi sitä lauttaa mun päin, kun mä olin tietysti uinut sen eteen. Hirveä vesipärskä siinä, en saa henkeä ja se oli myös niitä hetkiä, että jos mä olin siinä saakka osannut aina niin valita, miettiä 2-3 vaihtoehtoa, että päättää heti, mitä mä teen seuraavaksi. Mutta tämä oli se hetki, että vesipärskä, en saa happea, mutta jos mä päästän, niin tämä saattaa olla viimeinen lautta. Pidin pelastusvenestä kiinni ja sitten huusin, ei kukaan kuuntelut. Ja yksin mä en pystynyt sinne menemään, kun se oli niin korkea ja mä olin niin väsynyt. Tuuli puhaltaa, niin se oli kääntänyt lautan mun eteen ja mä roikukin sen lautan perässä. Ja sitten sitä narua pitkin mä lähdin etsimään sitä oviaukkoa. Mä tiesin, että siellä on 2 oviaukkoa ja siinä on myöskin köysitikkaat. Mitä apua mä pääsen ylös, koska vedessä on, niin se lautan reuna on noin korkealle, ei mitään mahdollisuutta niin kuin kylmettyneenä niin kuin nousta siihen. Löysin sen oviaukon, näin hahmon siinä katolla. Huusin hänelle kanssa kaikilla kielillä, että ota kiinni, auta mut ylös täältä. Ja hän vastasikin suomen kielellä, että hän on ihan jäässä. Kylmetty, että ei hänellä voimia vetää mut ylös, mutta kumminkin sitten pystyi ottaa kädestä kiinni. Mä kuulin, että joku puhuu tuolla venessä ja sitten mä uusin kovempaa ja siellä oli 2 ruotsalaista matkustajaa ja 1 virolainen matkustaja miehet. Ja ne kuuli minut ja nosti sinne, mä pääsin. Ja sitten se pelastusvene oli näin, että se oli emme pystynyt sitä kääntämään, se oli vaan taaksepäin, mä olin tuon pohjan päällä. Ja tavallaan kun mä saan otteen, tai hän saa mun otteen, niin kun on otteen, mä tiesin, mä saan vapauttaa toisen käden, pystyn etsimään ne köysitikkaan tapaiset portaat, mikä siinä oviaukon alla on, että mä saan niin jalan sen päälle. Mä tiesin, että tämä on se viimeinen lihas. Ja tällä mä pystyin vielä ponnistamaan ylös ja hän auttoi myöskin ja sitten pääsin ylös kannelle. No sitten mä jo mietin, että nyt mä olen pelastunut, mutta silloin alkoi vasta, että me olimme varmasti 4 tuntia tuolla veneessä. Ja sitten mä ihmet, miksi se on sen niin katon päällä, ettei me lauttaan sisään. Ja se on ihan täynnä vettä, että se on näin paljon vettä sisällä, että siellä kylmetty yhtä lailla kuulukonaan. Mutta mä käsken, että mennään sisään, tyhjennetään se oviaukot kiinni. Että meillä kaiken paras mahdollisuus selvitä siellä, jos me katon päällä on, niin aalto saattaa uuhtoa meidät pois sieltä, tai me kylmetetään siellä tuulessa. Vettä tuli koko ajan siinä sisään, heitti sisään. Siinä tuli varmasti joku 50 tai 100 litraa vettä ja lopuksi me olimme kuin ammessa, että se oli näin, että oli tämmöinen tunnelma, että kohta uppoaa tuokin pelastusvene. Mentiin sisään, oviaukot kiinni ja sitten löysin hypotermia, tai siis nämä hätäpakkaukset, mutta solmio en saanut auki. Et se on niin kovin suljettu se niin huollossa, ja siellä on puukko, sitä en löytänyt. Mä pudin ne solmut auki. Ja niin paljon on tahtoa ja voimaa ja adrenaliinia, että niin kuin hampaat halkes. Mayday, meripelastuskeskus Silja Eurooppa. Mayday, Silja Eurooppa, meripelastus. Joo, Mariella just ilmoitti, että siellä on ihan täys ihmisiä meressä joka puolella ja pelastusvene ainakin yksi, joka on täynnä vettä, missä oli vain 1 ihminen. Ja he pistää koko ajan lauttoja lisää sinne veteen. Joo, tämä selvä. Meidän helikopteri ottaa just yhteyttä tuossa. Helsingin valmiushelikopteri OH-HVD Augusta Bell 412 sai hälytyksen kello 2.21. Se nousi Malmin lentoasemalta 3:30 ja oli onnettomuuspaikalla 5:30 aamulla. Saapumisen aikana oli vielä hämärää, lähes pimeätä. Siinä ensimmäisenä tietysti havahtui siihen lautteen määrään, kun niissä oli pienet valot katolla, että näitä on paljon ja paljon on ihmisiä vedessä ja näin, että kyllä se aika karmea näkyy tietysti. Ja vähän voimatonkin siinä mielessä, että yhdellä koneella ei ihmeitä tehdä. Sitten aamun
valjetessa oli jo aika hiljasta, aika harvakselta nähtiin, vaikka meillä oviaukot kiinni, aina käytiin täystämässä siellä, että näkyykö se mitään. Mutta sitten jossakin vaiheessa Marjalla näkyi niin kun melko kaukana, oli kääntymässä, niin siinä on vaan äkkiä taskulampulla valomerkkejä. Ja se lähti tosilla nopeasti kääntymään niin uudelleen ja sitten tuli meidän rinnalle. Mutta jäi tuommoisen matkan päälle niin 50 metriä, että me ei uida, me sovittiinkin, että kumpikaan ei uida, tuohon me ei kyetä, meidän voimat ei riitä, niin saa tulla hakemaan meidät. Mutta sitten miksi ne jää noin kauaksi? Mentiin tietysti pelastuslautalta pelastuslautalle ja jossakin jouduttiin toteamaan, että täällä ei ole enää hengissä olevia ja siirrytään seuraavalle. Hetken ihmeteltiin, mitä tapahtui, mutta sitten rupesi kuulumaan helikopterin ääni. Ja se oli niin kuin jes, nyt ymmärrettiin, että Marjalla on tullut siellä rinnalle tuulen suojaksi. Ja kopteri tulee, että jes, nyt näyttää jo hyvältä. Kuulin, kun kopteri tuli siellä lähelle. Tavallaan tiesin sen, millä tavalla se pitäisi pelastuminen tapahtua, että se kestää, mutta yhtäkkiä jalat häviski siitä oviaukosta ja ihmeet, että oli nopeeta, miten toinen tapahtui. Ja sitten itse menin kanssa siihen oviaukkoon katsomaan, niin hän sitten kelekielelle kyseli sitten, että monta henkilöä täällä on, niin mä sanoin, että 2. Että 1 on ylhäällä, että tässä on toinen, että nyt me 2 vaan ylös. Ja se oli vaan tuohon nostosilmukkaan ja ylös kopteri ja matka jatkui. Uuttöön saari. Tänne odotettiin satoja pelastuneita. Heitä tuotiin vain 24. Aamu 9 jälkeen saarelle tuotiin vain kuolleita. Tämä helikopterikenttä tietysti varmasti on monien ihmisten mielessä. Tässä aika paljon kuvattiin muun muassa ympäri maailmaa levinnyt valokuva, jossa helikopteri oli juuri laskeutunut ja sieltä 2 Uuttöön-linnakkeen sotilasta kantoi vainajaa paareilla tuohon takana olevaan, eli tuossa olevaan vajaan. Ne, jotka saareen tuli, me, jotka täällä olimme tai jotka tänne tulimme, tai jotka täällä olimme, niin totta kai oletimme, että laiva on haaksi rikkoutunut, mutta ei kenellekään käynyt, kenenkään mieleen ei tullut, että suurin osa kuolee. Aamun valjetessa, kun tuli helikopteri tai viimeinen helikopteri ja sieltä tuli vain 1 elämä, joka sitten vietiin tästä edelleen tuonne linnakkeelle traktorilla, niin se oli kyllä aikamoinen isku vasten kasvoja, että tästä ei tullutkaan nyt pelastusoperaatio, vaan tästä tuli vainajien etsintäoperaatio. Niitä vainajia oli yli 60. Oli äiti, jonka selvästi näki pitäneen kiinni lapsestaan, joka oli jäykistynyt sellaiseen kiinnipitoasentoon, oli miehiä. Aika monet varmasti miettii, että minkälainen oli ollut se ihmiskohtalo. Tämä ei nyt välttämättä ole mikään sellainen paikka, että kun tänne tulee, että tämä herättäisi kauhean positiivisia muistoja. Tässä oli tietysti valtava määrä tragediaa ja valtava määrä sellaisia ihmiskohtaloita, mitä ei kenellekään toivoisi. Näiden ihmisten kohtaloksi nyt tuli se, että se viimeinen matkan pää oli se Uuttöön helikopterikenttä ja täältä sitten edelleen laivalla. Ei sinne Tukholmaan, minne Estonia oli matkalla, vaan täältä sitten Turkuun. Estonian hylky on noin 40 kilometrin päässä Uuttöön saaresta. Viimeisen valokuvan Estoniasta otti ruotsalainen Mikael Öön. Hän pelastui. Myös kuvassa näkyvä virolaisnuorukainen selvisi hengissä. Helikopterit ja alukset onnistuivat pelastamaan 138 ihmistä. 1 pelastetuista kuoli sairaalassa. Sitä hetkeä mä en muista, kun mut pelastettiin, että siellä oli helikopterista oli sitten ruotsalainen mies, kuka oli armeijassa silloin, hän pelasti mut ja mä sain sitten joku vuosi meni, sen jälkeen sain häneltä kirjan ja valokuvan myös, että hän lähetti mulle valokuvan, että missä olen helikopterissa, mutta mä en muista sitä hetkeä. Kopterin kun pääsin, niin kysyn kelloa, niin Jukka näytti kelloa niin 6.58. Hän oli ainoa niin virkeä ja päättäväinen koneeseen otettaessa jo, että hän halusi yhteyttä kotiin saada välittömästi ja kaikki muut potilaat niin oli käytännössä lamaantunut, olivat paikallaan täysin hysteerisinä tai muuten, että hän halusi tosiaan ensimmäisenä yhteyttä saada ja oli tällä aktiivinen koneessa.
puhuttiin tietysti kopterissa matkalla paljon ja he olivat aika väsyneitä, mutta he ovat todenneet sen jälkeen, että kun meidät tuotiin Hankoon, niin se oli niin kuin 2 vanhaa kalastajaa olisi tuotu Lokkiluodolta, kun ruuhi on karannut. Mä lainan heidän sanoja, ne on itse sanonut tämän. Se antoi heille uskoa ja voimaa, että jos me ollaan noin hyvä kuntosi, tuodaan tuohon aikaan aamulla, tuodaan pois, niin siellä on lisää elonjääneitä, että ei muuta kuin takaisin töihin. Tosin siellä ei löytynyt enää sitten elonjääneitä. Estonian viimeisen viestin lähetti perämies Andres Tammes. Hän ei selvinnyt. Todella pahalta näyttää se nyt tässä kyllä.